jäisköhän meidän ehkä Romi kuvata tällä esittelyyn. Ei täällä näytä olemaan muutakaan tekemistä. No, onhan se ihan hyvä asia, mutta ponit on pihalla ja iltatalli aloitetaan pian. No ei meitä, jos me kuvataan sen nopeasti tai kuvataan iltatallipostausta. No, juu, kyllä kai se käy. Niin, kyllä kai se käy. Turpaani. Kuvaamme siis pian iltatallin. Sinne hevoset saavat ruuat. Etkö nyt muista, Ais? Tallin omistajahan pisti joisin parakin karsinaa sitten ja ruuat. Eikö niin? Anna olisi vähän muistelias. Siis unohtelias. Niin. Niin siinä harjanponeja ja minäkin saan jopa koskata kavereitani sisälle. Minä en koskaan varten laumaa. Juu. En mä sitten oikein mitään erikoista puhaile. Pian siis teemme iltatallin. Tämä oli tällainen hupsuvideo, koska tässä me siis teemme iltatallin. Eli kohta siis teemme iltatallin. Kerroimme vaan, että mitä teemme iltatallissa. Että osaatte odottaa iltatallia.